No niin, terve kaikille, meikäläinen on Raitser ja tää on Halo Reach ja Slayer DMRs, eli niille, jotka ei halosta tullut tiedä niin paljon, niin tää on periaatteessa free for all tommosilla aseilla, mikä mulla on nyt kädessä. Ja joo, jep, eli meikäläinen nyt tuo tätä Halo-matsia periaatteessa sen takia, tää nyt on tämmönen kiva pieni aasinsilta täs mun setis kommentaisi, tää on niinku siinä mielessä aasinsilta, että tää toimii hyvin silleen, mä lähetän tän tosiaan just pelaaminen omalle kannulle, niinku nyt ootte huomannut, kun katsotte tätä. Ja tää toimii siinä mielessä hyvänä videona, koska mä just kysyn ensinnäkin mun omilta katsojilta ja Raitser kannulla, että mitä te haluatte nähdä niinku tässä Halossa, koska mä tein joka tapauksessa ainakin pari Halo-videoa. Ja haluatteko te nähdä silleen, että miten niinku Halo periaatteessa pelataan, semmonen, joka sitä ei ole ennen pelannut, tai semmonen, joka pelaa yleensä kodia, koska no, kodi pelaa yleensä on vähän oma mielentila, kun pelaa. Niin, haluatteko te nähdä semmoista, vai mitä te haluatte nähdä näistä Halo-videoista? Sitten pelaajamediaa mä haluan kysyä semmoista, että mitä te haluatte nähdä, koska mä alan tekemään niinku vähän kaikennäköisiä eri videoita eri peleistä kuin kodista. Ajattelin, että mä alan nyt tuomaan sitä itse henkilökohtaisesti ulos tänne meidän kanavalle, että katsokaa on muitakin pelejä. Niin mitä pelejä te haluatte nähdä, te voitte ehdottaa sitä nyt tuon kommentteja meikäläisen porukan voi, ja tää on mahtavaa. Tästä pelissä mä tykkään niinku Assassin's Creed, noin kivoin. Ja meikäläisen channelin jätkät voi kirjoitella, että mitä te haluatte nähdä Halossa, tai että mitä mä teen tämän Halo-videoiden kanssa. It's all up to you, my dear friends. Joka tapauks syy minkä takia mä tykkään Halosta ja minkä takia oikeesti se on niinku tylsää, että niin harva kodipelaaja periaatteessa tykkää Halosta, niin on se, että tää on oikeesti tosi paljon enemmän balanssissa ja siis tässä ei oo läheskään niin paljon sitä ylimääräistä bullshittia, mitä periaatteessa kodissa ja mitä te näette ihan joka päivä Black Opsissa ja Modern Warfare 2 ja tälleen. Teidän ei tarvitse välittää niinku siitä, koska tässä pelissä niinku lähes 100% toteutuu se, että parempi pelaaja voittaa. Ja mä tykkään siitä, mä henkilökohtaisesti tykkään siitä ihan sikana, että se on oikein silleen, että ei se, joka osaa sen pelin, ei se, jolla käy älytön lotto heittämällä joku Tomahawkin 27 000 kilsan päähän. Ei se, joka vetää jollain noobituupilla joka helvetin kulman takaa jonkun jätkän. Tai mitään muutakaan tämmöstä. Eikä semmonen jätkä, joka tietää joku ihme vitu koodin siihen peliin. Tai ylipäänsä siis tietää jossain esimerkiksi jossain peleissä joku ihan ihme kiikan, missä pitää 78 kertaa painaa X ja sen jälkeen 3,5 kertaa B, niin sitten se tappaa joku helvetin mapin. Tai mitä vastaavaa. Tässä se pelaa, joka on parempi, niin se voittaa. Ei tarvi olla mitään semmoista niinku ylimääräistä bullshittia. Se tää peli on oikeesti niinku, tai Bungie on saanut Haloissa oikeesti aina vedetty helvetin hyvin. Ja no sen takia aina on niitä MLG Pro Halo Gamers, koska no tässä se on silleen mahdollista enemmän kuin missään kodipeleissä, koska tässä se vaan on niinku sitä totuutta, eikä sitä, että yritetään olla joku tryhardi. Niin sit mä tykkäänkin näissä peleissä ja varsinkin, että niin harva periaatteessa just kodipelaajat pelaa Haloja ihan vaan, koska ne ajattelee sitä, että se on tylsä, koska siinä on niin paljon actionia ja tämmöstä, niinku tämmöstä, mitä niinku yleensä ajattelettekin, mitä oikeesti liian moni ajattelee, just tämmöstä actionin puutetta ja sit sitä, että se on jotenkin vaikee, tai siis sillä tavalla, no joo, periaatteessa voisi sanoa, että jo aika usein ajattelee, että vaikee, koska no, että ei se kodikaan niinku aluksi helppo ollu, että ei sitä silleen kannata ajatella. Sitten just noissa, tai just tämmösiä ajatuksia, että se on jotenkin periaatteessa tönkkää, niinku se on killing spree, niinku huonot näppäimet tämmösiä, no on nyt on ihan pelkkiä tekosyitä periaatteessa. Mutta tapauksessa niinku kannattaa siis testaa siinä mielessä, että otatte sen vähän vakavammin. Koska tää peli on siitä helppo, että tää peli on helppo ottaa vakavasti siinä mielessä, että jos sä oikeesti annat periaatteessa kaikkesi, niin se tuottaa tulosta siinä mielessä, kun jos sä annat välillä kodissa kaikkesi, niin sä et niinku saa paskaakaan aikaiseksi ja vaan sieltä IQ, joka toisessa kulmassa on joku tuuti, ja no sä et voi tietää sit mitään, koska et sä voi tietää, onko siitä sitä vai ei. Niin
Zetas-pelissä oikeesti on hienoa. Ja kannattaa just katsoa, niinku miettii just siinä mielessä. Ja tää on ehkä ihan hyvä video kans siellä, tässä on pieni mesitsi myös siihen, että kannattaa testaa oikeesti muutakin pelejä. Ihan samalla tavalla, kun kannattaa testaa kodissa muitakin aseita, niin testatkaa ihmeessä myös muita pelejä, että varsinkin semmosia pelejä, mitkä on suosittuja, koska kaikki pelit on suosittuja jostain syystä. Niillä on joku semmoinen tietty syy, minkä takia ne on suosittuja. Ja jos te vaan sanotte yksinkertaisesti, jos te pelaatte tosi paljon kodin, olette semmoinen perus kodipelaaja, niin sanotte vaan, että no okei, haluvaa ei oo mulle. Niin periaatteessa mä niinku voisin sanoa, että avaat 90% teistä, jotka sanoo, että haluvaa ei oo mulle, niin ei oo pelannut sitä vaan ihan tarpeeksi. Et ne ei oo ihan kunnolla niinku päässyt siihen käsiksi siihen peliin, koska ne pelit on just tosiaan jostain tietystä syystä on niinku tosi arvostettu. Ja tää peli on arvostettu siitä, että tää on periaatteessa semmosille, jotka osaa pelata, niin sitten ne on hyviä tässä. Ja mitä enemmän tässä kehittyy, niin sitä niinku selkeästi parempi saut kuin muut, eikä semmoselle pienelle marginaalille. Tässä niinku hyvät pelaajat periaatteessa on oikeesti hyviä. Ja sitten kodi on tietenkin siitä, että siis joo, on se hyvä peli, on siinäkin mahdollista, en sano sitä, etteikö olisi mahdollista semmoista aina prosettia vetää, mutta se on enemmän just semmoista hauskaa, ja siinä näytetään semmoisia niinku nopeita action-pläjäyksiä, vähän niinku, nää vois vertaa vähän semmoisia niinku hyvä leffa, ja sit semmonen periaatteessa, siis tää on niinku Halo on periaatteessa hyvä leffa, joka voisi saada Oscarin, ja sitten kodi on hyvä action-leffa. Jos tää nyt kuulostaa kenellekään mitenkään järkevältä. Mutta niin se vaan on. Että niissä on omat eronsa ja ne on niinku tiettyjen niinku asioiden takia hyviä. Ja sitten muissakin peleissä, jos on jotain niinku on siis kaikkia pelejä, mitä pelataan, just niinku Falloutia, on niinku Red Dead Redemption ja tämmösiä. Ne on kaikki jostain tietystä syystä hyviä ja niitä kannattaa testaa ihan vasenkin takia. Ja tää itseasiassa sopii aika hyvin, vaikka tää ihan extempore tulikin tää pelipohja tähän näin. Tää sopii ihan hyvin tähän näin pelaajamedialle sen takia, koska te niinku pystytte antaa sen pallon mulle, että mitä mä pelaan ja mitä mä testailen ja mitä mä näytän siinä. Ihan vaikka voitte sanoa myös, että okei, että pelaa tätä peliä ja kerro vaikka mitä mieltä sä olit sen multiplayerista tai kerro mitä mieltä sä olit sen singleplayerista ja miten se toimii, ihan mitä vaan. Ja sitten, no, tää nyt ehkä voi olla, että tää meni vähän off-topiciksi, niinku tuo meikäläisen kanssa oli ihan vaan sen takia, että te ehkä haluatte, niinku, tai no, te haluatte kuulla just Halosta. Tää nyt vähän tuli puhuttua siitä niinku myös, siis tälleen, varmaan haluatte vähän konkreettisesti kuulla, miten haluat tappaa ja niinku, mitä teidän pitää tehdä, ettei se tulee parempia Halossa ja tälleen, mutta se tulee seuraavissa videoissa ihan teillekin, mä lupaan sen. Ja joo, tää alkaa wrappaa tää meitsi 24, mahtavasti 24-16, siis 24 tappoa meitsillä 16 tokalla, sieltä tulee 25 tappoa, the spin of greatness, yeah, ja pro MLG no scope shot sinne loppuun, no niin hyvä. Joo, toivottavasti piditte tästä, tosiaan pahoittelen, että mulla on ollut aika paljon tämmösiä filler-jaksoja, tai filler-videoita, mutta se johtuu siitä, kun kehittelen. Tuutte saamaan ihan kunnon settiin nyt lähiaikoina. Mut joo, viikonloppuun mä aika varmaan pistän urheiluselostusta. Saatte vähän vanhaa kunnon urheiluselostusta ja tälleen. Mut ei muuta. Katellaan viikonloppuun. Mo!